Mua jännittää tosi paljon huominen. Mä voin kertoa kyllä syy, miksi mua jännittää. Mutta sen mä voin ekana sanoa, että se on hyvä juttu, miksi mua jännittää. Siis mua ei pelota mikään, vaan mä voin kertoa, mikä mua jännittää. Mua jännittää se, että ajatella, että se voi olla kuka sinusta tai teistä. Että ensimmäinen, joka kommentoi mun direni huomenna aamuna aamupala-aikaan, niin ensimmäinen, joka kommentoi, niin on voittaja. Ajatella, se voi olla ihan kuka teistä. Ja mua jännittää se, mä oon niin ylpeä, iloinen siitä, kun joku teistä voittaa. Se on ihana lähettää teille se potti ja se on niin ilmainen. Niin ei se korvata takaisin tai maksaa takaisin, vaan ihan rohkeasti vaan.